I take one of these women as an attempt. I take it that you're quite certain that you're on the right side of this issue. You mean the side that says that pornography is... on kieltämättä asia, josta lopulliset va... korjatus todetuksi, niin saattaa hyvin käydä niin, että sitten sen jälkeen taas ilmenee tai ilmaantuu joku toinen vika, joka tekee auton luotettavuuden vähän epävarmaksi, mutta niin kuin vika sanoi, niin nyt kaikki ovat peukut pystyssä ja sormet ristissä sen suhteen, että kaikki ainakin näyttää toimivan erittäin hyvin. Isänsä maana Rubens Barrichello lähtee toisesta rivistä. Onko hänellä mielestäsi mahdollisuuksia pitää Michael Schumacher takanaan? No, miesten ero tuossa lämmittelyajossa oli tietysti vähän suurempi kuin mitä se oli eilen aikaa, jossa ja se oli Schumacherin eduksi lämmittelyajossa. Itse uskon, että Rubens Barrichello on kyllä varmasti sellainen sisäinen latinki tähän edessä olevaan kilpailuun, että kyllä siinä saa Schumacherkin olla todellakin tosissaan onnistuakseen päihittämään brasilialaisen, mutta Schumacherin kokemus, varsinkin silloin kun taistellaan kärkisijoista, on sen verran kovaa luokkaa, että kyllä siinä kova kisa tullaan näiden miesten välillä käymään. Itse olisin valmis kyllä veikkaamaan, että jos molemmilla autot toimivat, niin Schumacher vetää heistä pidemmän korren. Kiitos sekin. Me jätämme sinutkin valmistautumaan kisan. Mika Häkkisen mietteet ennen kisaa kuulette kello 19.35 alkavassa erikoislähetyksessä. Sitten muihin aiheisiin. Jääkiekon SM-liigan karsinnassa liigapaikka oli tänään katkolla Lahden Pelikanssille KalPaa vastaan. Pelikanss aloittikin hyvin, sillä Toni Saarinen vei vieraat ensimmäisen erän puolessa välissä 1-0 johtoon. Toisessa erässä Magnus Axelsson lisäsi johdon jo 2-0. KalPa onnistui vielä kaventamaan 2-1, mutta voittoja samalla SM-liigapaikka meni Pelikanssille puhtaasti otteluvoitoin 3-0. Viimeksi lahtelaiset pelasivat pääsarjassa kaudella 93-94. Keski-Savon Pateri on miesten lentopallon Suomen mestari. Pateri kukisti Kupsin Pieksämäellä puhtaasti 2-0, voittain molempien jaksojen molemmat erät. Näin se vei Suomen mestaruuden otteluvoitoin 3-2. Marko Laaksonen on voittanut Enduron 64. kertaa ajetun päijänneajon. Laaksonen voitti toiseksi tulleen Samuli Aron 47 sekunnilla. Kolmanneksi ajoi Mikko Tontti. Ennakkosuosikkina matkaan lähtenyt Janne Suominen joutui keskeyttämään tänään teknisen vian vuoksi. Voitto oli Laaksosen ensimmäinen päiksissä. Täysosuma tuli 2.14 yrittämällä. Koripallossa Kouvolan Kouvot pääsi finaaliin otteluvoitoin 3-1 kaadettuaan Äänekosken Huiman tänään pistein 82-63. Ja NHL:ssä Sami Kapanen teki viime yönä joukkueensa voittomaalin ja syötti kaksi muuta osumaa, kun Carolina varmisti kaakkoisen divisioonan voiton. Jose Maria Olazabal jatkaa golfin kauden ensimmäisen arvoturnauksen US Mastersin kärjessä ennen ensi yönä ratkaisevaa kierrosta. Espanjalainen on kolmannen kierroksen jälkeen yhden lyönnin edellä Australian Greg Normania. Olazabal on pelannut 7 alle parin. Jaetulla neljännellä sijalla kaksi lyöntiä espanjalaisen jäljessä tulevat Steve Pate ja Davis Love. Ja illan toisessa tulosruudussa paitsi F1:sia myös esittelyssä tiistaina alkavien jääkiekon loppuotteluiden voimahahmot Jan Chalou ja Miikka Kiprusov. Vauhdikasta formula-iltaa ja näkemiin. Miksi sedät joutuvat rikoskierteeseen entistä useammin? Entä mikä saa ihmiset hakeutumaan ammattiin, jossa kuulee vain haukkuja? Siitä lisää sunnuntai-raportissa hetken kuluttua. Siis mitä? Sanoit sä poreilevia tabletteja? Kyllä. No miten ne sitten toimii?
Foreilevat tabletit liukenevat tasaisesti pesurummussa. No, foreilevat tabletit on hieno asia, mutta eikö tääkin on puhdas pyykki? Omotabletit teloavat likaan ja tahroihin ja pyykkisi puhdistuu pintaa syvemmältä. Uudet omotabletit. Yksinkertaista, helppoa ja tehokasta. Kokeile uusia omotabletteja. Ja kun haluat kysyä pyykinpesusta, niin autamme mielellämme. Fancy free and let me go. Let me have a chance to grow. I'm not ready yet. Itsenäisellä elämällä ei ole ikärajaa. Auta poistamaan esteet. Osallistu Pohjolan punainen sulkakeräykseen. Nissenin huipputarjous. Nyt muodikkaat Vogue aurinkolasit omilla voimakkuuksillasi alkaen 5.95. Nissen. Hullut päivät keskiviikosta lauantaihin. Stockmannilla ja Akateemisessa. Ja tällä viikolla kokkisodassa kaksi hauskaa herrasmiestä, nimittäin Mikko Kivinen ja Sakari Pietilä. Sekä Markus Maulavirta ja Jyrki Sukula. Kuka heistä voittaa taistelun? Ja kenellä hermot kestää? Tulkaa jäähdyttämään. Siinä sun tehmä on ehkä aika poikamainen, että mitä hiuksesta revitään vaavittain ja aukokkaista pistää ihan myrkeillä ja potkeilla. Lisääntyykö tyttörikollisuus? Tiukempi seula kuin lääkikseen tai lakia lukemaan. Heistä tulee matkalipun tarkastajia. Hyvä iltaa sunnuntai-raportista. Kun poika hakkaa tai varastaa, me pohautamme hartioita. Vasta kun tyttö tekee rikoksia, me alamme huolestua. Eihän naisille sovi väkivaltalla varastaminen. Mutta ajat ovat muuttuneet. Mikä ilmeen tytön rikoskenteen tullut? Niistä on tiennyt tytöt tehty. Piristä ja pillereistä, varastetuista vaatteista, kovista kotioloista. No siis mun isä, niin sille kävi niin sietämättömäksi. Mun biologisen äidin juominen, että se ei kestänyt katsoa sitä enää. Ja se olisi ottanut mut mukaan Ruotsiin, mutta sitten mun biologinen äiti sitten ei suostunut siihen. Niin kun, ja sitten se vaan lähti sitten Ruotsiin, mun biologinen isä. Sitten mä olin joku vuoden viiva kaksi, joku puolitoista vuotta ehkä, kun mun biologinen äiti sitten niin laittoi mut lasten kotiin. Että se katsoi itsekin, että se ei pystynyt niin huolehtimaan musta. Huostaanoton jälkeen Kati muutti lastenkodista 3-vuotiaana kasvatti vanhempien luokse. Alamäki alkoi yläasteella. Ei mua kiinnostanut, että miten mä koulun käyn eteen. Että seiskaus oli sama ja sit mä näin sellaisia kavereita just, joiden vanhemmat joi tai jotain tällaista ja sit mun mielestä. Ottelun ensimmäinen erä on lopussa hetki pulottua. Erää, jossa kyllä Ukraina on pelannut selvästi parempaa peliä kuin Yhdysvaltoja vastaan. Ja Kanadaan tuttuun tapaan. Kotiin, sen jälkeen poika kotiin. Se alkoi varmaan niin näpistyksistä tällaisesta. Sitten meni usein niin ryöstöihin ja murtautumisiin ja teräaseiden hallussapitoja ja kaikkea tällaista. On mun pari pahoinpitellyt. Mutta nekin on ollut sellaisia, että mä oon tavallisesti ollut itse ihan himokaasuista jotain vastaavaa. Ja sitten kun on tullut alkupäätä, harvoin mä kävin itse käsiksi. Pilveä polttanut aika paljon ja sitten jonkin verran piriin, kun amfetamiini vetänyt ja sitten kaikkea tällaista.
heroiini ja kokaiini kokeilu pari kertaa ja sitten jotain ekstasitavua. Prosenttia kaikista varkausrikoksista on alle 20-vuotiaiden tekemiä. 10% näistä nuorista on tyttöjä. Poliisi törmää kuitenkin tyttörikollisiin entistä useammin. Eniten tulee ilmi myymälävarkauksia, mutta mukana on myös petoksia, huijauksia ja huumerikollisuutta. Tytöt on joko yksin tai tyttöporukassa, missä tytöt yksin on tyypillisin näitä näpistystapauksia. Näpistellään, varastellaan. Sitten kun tytöt on porukassa, niin tehdään esimerkiksi porukalla pahoinpidellään kolmatta tyttöä. Ja näissä voi olla mustasukkaisuus, kateus usein syynä siellä, eli pahoinpitelyt. Sitten poikajengien mukana on kolmas ryhmä, eli poikajengien mukana tytöt lähtee autovarkauksiin auton kuljettajiksi ja ollaan mukana jopa salakuljettajina huumejutuissa. Huumeasioissa on mukana, niin myöskin tämä tytöt seurustelee vanhempien poikien kanssa ja ajautuu näiden seurustelukuvioiden mukana huumeisiin. Eli se on ehkä mulle tutun kuvio, että seurustelukumppani vie kokeilla huumeita ja kaveripiiritys voi olla tyttöjäkin. Tutkija Päivi Honkatukia kyseli rikoksista tytöiltä itseltään. Hän huomasi, että tytöt varastelevat enimmäkseen ulkonäön vuoksi. Tytöt kokee tärkeänä sen, että pitää olla tietyn näköinen ja he tekee niin kuin paljon sen eteen. Ja jos ei sitten ole rahaa tai sitten, niin sitten varastetaan näitä meikkejä ja kosmetiikkaa. Honkatukijan mukaan tytöt myös selittivät varastelemistaan esimerkiksi kleptomaniaan. Tytöt siis liittyvät rikollisuuteen sairauden. Pojat ovat normaaleja ja rationaalisia rikoksia tehdessäänkin. Että sitten tuli sellainen tapakin, niin että pakko oli jossain kaupassa, vaikka se oli kuinka paljon rahaa taskussa, niin ihan pakko kuitenkin syyhkiä ihan mitä tahansa, pieni kummitiimallista jotain. En mä tiedä, siinä oli vaan jotenkin sellainen niin kuin fiilis, niin kuin, että oli tottunut siihen ja niin kuin, sitten oli vaan sellainen, niin kuin, piti aina ottaa. En mä tiedä mistä jotain. Oli kleptomania. Tytöt kertoivat haastattelunsa paheksuvansa niitä tyttöjä, jotka ovat väkivaltaisia tai varastelevia. Rötöstelyä rajoitti siis se, että rikollinen tyttö mielletään myös huonoksi tytöksi. Monesti niin kuin heidän kerrottiin olevan jollakin tavalla outoja tai hulluja. Tai sitten tämä huono seksuaalinen maine liitettiin heihin hyvin helposti. Kun tyttö jää rikoksesta nalkkiin, yrittävät poliisi, sosiaalitoimi ja koulu yhdessä kaivella tytön taustoja. Että mikä on syy, miksi tyttö rikostelee, ja usein siellä on perhesyitä takana, ja auttamalla perhettä ja auttamalla tyttöä, niin se kierre varhaisessa vaiheessa saataisiin poikki. Kyllä mä luulisin, että tytöt on ehkä sitten enemmän niin kuin, ne jutut on niin kuin pienempiä tavallaan, että ne ei herätä niin kuin huomiota, ja mä luulisin, että se on varmaan se sama, mikä voisi olla luokkahuoneissa, että tytöt on yleensä ne, jotka istuu hiljaa, ehkä ne kääntyy sisäänpäin, että se oirehdinta on jotenkin sinne itseenpäin. Kuluneen vuoden aikana hoitokodissa Kati on ryhdistäytynyt. Hän yrittää suorittaa peruskoulunsa loppuun ja etsii omaa asuntoa. Kyllä se niin kuin vituttaa, että kaikki duunit on varmaan vaikeampi saada, jos on rikosilmoituksia, raportteja. Niin kuin kaikkea tällaisia. Kyllä ne rikosrekisterit aika paljon niin kuin vaikeuttaa sitten sitä. Riippuu tietysti mihin duuniin haluaa. Niin esimerkiksi just kun mä pyrin lähihoitajaksi, että mä ajattelin, että mä menen nyt koulun jälkeen niin kuin joko kesäduuniin tai sitten jollekin kurssille, niin kyllä siinäkin voi niin kuin olla, että pahoinpitellä niin kuin syytteitä ja tällaista, niin kuin, että katsoo vähän, niin kuin, että minkälaisen ihmisen päästään lasten luoreille. Mä oon kaikkea muuta kuin ylpeä siitä, mitä mä tein silloin. Mutta sanotaan, että mä oon ehkä ylpeä siitä, että mä oon kuitenkin pystynyt niin kuin nousemaan. Tämä haluaa ammatin, jossa huoritellaan ja käydään käsiksi. Itse asiassa moni haluaa, nimittäin matkalippujen tarkastajaksi. Esimerkiksi täällä Helsingissä matkalippujen tarkastajakurssille oli tänä vuonna ennätysryntäys. Millainen on tuo haluttu ja vihattu ammatti? Tervetuloa kurssille.
Meidän lähijunissa voi kuljettaa erikseen merkityissä osastoissa. Koiria, kissoja ja muita lemmikkieläimiä. Mitähän ne muita lemmikkieläimiä ovat? Tuskinpa sinne ihan otettaisi hevosta. Hevosta tai lehmän. Eihän olekaan, nehän on kotieläimiä tai hevonen. Mikäs on hevonen kotieläin? Ne on kai hyötyeläimiä. 7 moitteetonta Helsingin kaupungin liikennelaitoksen virkapukua. Sininen ruutupaita, siniset suorat housut ja virkaohjesäännön mukaiset mustat tai siniset kengät. Niin, mitäs polkupyörän kuljettaminen? Juha 56. Mitään. Nämä 7 ovat käyneet läpi tiukan seulan. 229 henkilöä haki matkalipun tarkastajakurssille, 8 valittiin. Helpommalla pääsee vaikka Helsingin yliopistoon lääketiedettä tai lakia lukemaan. Mutta kuka haluaa ammattiin, jossa kuorittelu on joka päiväistä? Entinen matkalipun tarkastaja, nykyinen kurssivalvoja Marjo Yrölä on kuullut kaikki haukkumanimet. Mikään ei enää satu. Nyt hänellä on vain huoli oppilaistaan, sillä kurssi alkaa lähestyä loppua. Tänään oppilaat lähtevät työnopastuskierrokselle ja viikon kuluttua heidän pitäisi jo pärjätä omillaan partiossa. Joo, kyllä vähän on huoli. Kun tämä kurssi päättyy, niin kaikki ovat niin hirveän innostuneet. Tämä on sellainen myönteinen ja mukava asenne, niin aina vähän hirvittää, että kuinka kauan se asenne säilyy. Siis eihän tämä työ itsessään niin kuin ole mitään hirveän sellaista mukavaa. Tai siis ei siinä ole sellaisia mukavia asioita niin kuin kovin usein. On hyviä tarinankertoja, että esimerkiksi tämmöinen henkilö, jolla oli tämmöinen käsitelty 30 päivän lipun maksuosa, niin hän, kun mä ihmettelin sitä sitten, että kerron, että on mennyt käsitelty ja tämmöinen vaalea väriltäänkin, niin hän sitten kertoo syyksen, että kun se jäi häneltä sinne parvekkeelle aurinkoon, niin se on siellä haalittunut kellottomaksi. Tämä oli musta aika hyvä selitys. On aika lähteä oppilas Pirjo Pakosen työnopastuskeikalle. Hän on tuo toinen oikealta, tuo jolla on punaiset käsineet. Kiitos.